Jos sä olisit tavannut mut pari vuotta sitten, sä et tunnistais mua. Tohon aikaan mä en uskaltanut puhua uusille ihmisille. Mä mietin jatkuvasti, mitä muut miettii musta, ja mä pienensin itteeni tosi paljon. Nyt monet sanoo, että mä oon itsevarma. Tässä videossa mä kerron sulle, miten mä pääsin todella epävarmasta ihmisestä todella itsevarmaksi, ja mitä se vaati. Eli miltä mun elämä näytti ennen? Mä en muista siitä ihan hirveästi, vaikka siitä ei ole edes kauaa, koska mun elämä oli jotenkin tosi sumusta. Mä pelkäsin nähdä ihmisiä kaduilla, kaupoissa, siis mua ahisti mennä Prismaan, koska jos mä saatan nähdä siellä jotain mun tuttuja. Siksi mä en mennyt ikin mihinkään, mä pysyin aika lailla kotona. Ja mä olin aika yksinäinen. Mut sit mä muutin. Mä muutin kokonaan toiseen kaupunkiin. Ja se oli mun elämän paras päätös. Muuton jälkeen oli jotenkin helpompi tajuta, että ei mun tarvi miettiä, mitä muut miettii musta. Aattelin, että mun ei tarvi enää miettiä niitä vanhoja ihmisiä sieltä vanhasta kaupungista, koska en mä tuu näkemään niitä enää. Ja samalla lailla mä en tuntenut ketään täältä uudesta kaupungista, joten ei mun sinänsäkään tarvinnut miettiä mitään. Mä sain olla aika stressittömästi. Eli mä olin periaatteessa vapaa. Mutta toi muutto oli vaan työkalu, jonka avulla mä ymmärsin tän. Ei mun tarvi miettiä muiden mielipiteitä. Oikeasti sä ja kuka vaan pystyy muuttamaan niiden ajatusmaailmaa tosi helposti. Siihen ei tarvita muuttoa tai mitään tommoista tosi dramaattista. Voi vaan aloittaa pohtimaan, että miksi mä edes mietin tälle itsestäni tai muista. Mä kyllästyin pelkäämään muita. Mä halusin näyttää, että musta on johonkin. Mä olin ollut aina niin ahistunut, mä olin aina pienentänyt itteeni. Nyt sen aika oli, sen piti päättyä. Mä asetin itselleni tavoitteita ja mä pyrin jatkuvasti uusiin haasteisiin ja tilanteisiin, jotka on mulle epämukavia. Mutta ne lopulta tois mulle itsevarmuutta. Eli mitä kaikkea tähän epämukavuusalueelle menemiseen kuulu? Mä tein listoja. Mulla oli esimerkiksi lista, että tutustu 20 uuteen ihmiseen. Pointti on silleen, että mä asetan tavoitteen, joka on mulla tosi pelottava. Että mun pitäisi nyt mennä juttelellakin ihan random ihmisille, ketä mä en tunne ollenkaan. Ton avulla mä pääsin vähän sinne päin, mihin mä halusin. Mä halusin olla rohkea, mä halusin olla sosiaalinen, mä halusin olla semmonen, joka ei pelkää uusia tilanteita. Ja semmonen musta tuli. Sitten mä aloitin mun 4H-yrityksen, joka vaati kans semmoista pientä rohkeutta, että se on ihan uusi juttu mulle. Mulla ei sinänsä ollut mitään hajua mistään yrittäjyysasioista tai yrittäjyydestä, mutta tälleen kun mä oon ollut yli vuoden 4H:ssa, niin mä oon oppinut ihan hirveästi. Mä oon mennyt uusiin tilanteisiin, esim. Johonkin 4H-tapahtumiin. Mä oon käynyt semmoitteella Entrecamp-leirillä, joka on semmonen yrittäjyyteen liittyvä leiri, missä me oltiin viikko ihan tuntemattomien kanssa. Ja me sitten tutustuttiin sen viikon aikana aika hyvin toisiimme. Eli tosi jännittävä tilanne, ihana kokemus. Ja sitten mä opin tykkäämään mun epämukavuusalueesta. Musta tuntuu, että aina kun mä oon mun epämukavuusalueella, niin se kehittää mua todella paljon. Se tekee musta välittömästi itsevarmemman, kun mä meen tekemään kaikkea ihan hullua, mitä mä en olisi ikin uskaltanut. Mä saan varmuutta, että mä pystyn asioihin ja mä opin, jolloin musta tulee vielä parempi itteeni varten. Mun mielestä itsevarmuus on itsensä arvostamista. Se on vahvuuksien ja heikkouksien tunnistamista ja niiden hyödyntämistä. Ja oman polun kulkemista. Sulla on omat tavoitteet, joita kohti sä meet. Eikä sun tarvitse miettiä mitään muuta. Kun sä oot itsevarma, sä arvostat itseäsi ja muita. Ja jos sä oot itsevarma, sä teet silti, vaikka sulla tulisi pieniä epämukavuuden aaltoja. Ne ei pysäytä sua, koska sä tiedät, että suhun voi luottaa silti. Mä haluan, että sä pystyt luottamaan enemmän itseäsi tämän videon jälkeen. Sä ymmärrät, että sä pystyt ihan sama mitä kukaan muu sanoo. Koska itsevarmat ihmiset tekee niin. Ne luottaa itteensä. Ne ei hae huomiota muilta ihmisiltä. Ne tekee kaiken ihan vaan itsensä varten. Ja jos mä, joka olin todella epävarma ja yksinäinen muutama vuosi sitten, on saanut näin ison muutoksen tehtyä, niin kyllä säkin saat tehtyä. Kuka vaan saa tehtyä. Se ei ole mitään taikuutta. Kaikilla on mahdollisuuksia, joita kannattaa käyttää. Kaiken ei tarvi olla täydellistä. Ja se siinä onkin ihanaa, että kunhan vaan yrittää. Yrittää tehdä parhaansa. Ja yrittää tehdä itsensä ylpeäksi. Mutta toivottavasti tästä videosta oli sulle jotain hyötyä. Nähdään ensi videossa. Moikka!